kiihtuu kähtsali täällä ollaan sitten rahpan saar, niin I will try again the opening statement. Poris seminaari kuossit. Puuris pohti muuke päällistä taverihkalas asetoutiin seminaariin. Mikä tahalla immateriaala voikavuoda ja saami arpivirolas tietoa suojii. Le illu joku niin le hoktataan rahpan sakkovuoron tuolliin. Tän erinomaisesti tehällä seminaarissa. Leen tuomisalaisella Juuso, Kaihanteissa tuomma ja häljelän kiihti talan taas alkuun Suomen saamitikki. Saaka joten hetki toima olisi vaimolasta kiihti tuotteet. Ja elämässä mieltä ornamentan seminaari. Saami arpivirollis tietoa märkäsumi, saami päivällis ällimis, oi noja vuhto, alle konkreettalatsa, outo märkän tallako parkojuva saami arpivirollis elahusaikkun. Nuuko puotsitouluin, kuolastusain, mähtsystusain, joakkimin tai tutsamin. Tästä tiuri mankka lahkai tai helahusai parkama, nuu luontuusjohtima, ko siitä stallaama. Kun maittai luonttuu jeskutas laakan aunasi joakkima ja karvema tutsutettiin. Arpivirollis tiehtuu, le jokkon saamiitte, aikki mieltä. Älän aikki chata ja sirtasanalo puolvas nuppai. Tapalatsa muistalämi arpiviruu ja keavaataka parkkui pokte. Taajatelle saami jällimis ja arkapäivis nuut stadas muuvan. Ahtele tjelkkas, mihin arpivirollis mahtuu lää. Mutta sahtale vaattis chilke, tämän olkkopello olmoitte. Tai niin kuin tällä nuu lunttolas oassi, saamilatsa arka ellimis. Arpivirollis tiehtuu, le nannosit chatnosis, maittai saamikielaitte ja saamikielaitillai. Tai niin kuin saamikielat, sistis tolle herra, terminologia, pokte, hirmastuora määri, arpivirollis tietoa. Outomärkän luonttuus joditettiin, serra paihki saamikielä nama, muistalihjo mehtsin joditettiin, makkar paihkis le katsalta. Viita toutojuvan outomärkkä, arpivirollis tietoa seiluheemis, le toutomärkkä kovideetsi viittas ja erinomas tarkkilis saamikielat terminologia. Outomärkän leemme Näkkäläjärvi kaunhaa artikkalis, ahti saamikielas le puhkanassi patseltuhaa vihtatyöli saanii, ma keavahuvojit, vähkin pohtsuit toutamis. Puo houtalis mainosuvun aassi lassin, aina saamii arpivirollis tietoa kohtakin maittai viitaasu oppilasvuolaan. Tällä sierra tehty vokala, mi lahtsaa vuoduu, saamii arpivirollis arvomailmai ja vuohkai eli luonttuus nuu, ne kuune jahtahtan. Outomärkän etsän siittäs toutakin arpivirollis tehtu lämmäs alo vuodun ja les tiuren siittämä lahtui kävahi ja halttisi kuovlumme häänämit suutiilisvuukiin. Siittämä lahtut le halku niehten juokki peräänsä kävähän kuuluit, kun sillä vaikkapa lummen ja kuolasta. Johkaisella maittai kuottan outsvaastaalusa ja fuolahan ahteta koulu seiloihin ellin voimallatsan pohtevaske polvaitte. Siitä lahtui kävähän voiko vuohta ja arvivuolas tiehtuuta koului kävähämai ja halttasäämai. Le arpejuvon ja maittaa johtaan sokasteemet aalo hotnaapäivä raatsai. Tahi vuotutuva oarjamain me jyrtsän vuohkai etnama oamasteemis. Tasko kii saatte sahtaa oamasti häänämä outaliiko jes luntuu. Paitsi ta vuotutuva jurtaki elliimis ouhtas luontuin. Kaskanas kuutne jahtiimii jaattajumai taas ahte olmot, ellit ja luontuu pursvetsin johte puhka kiehtalakai kaskanasat. Ja rahkalit oktiilis oppalasvuola eikä ta kehtsojuvo nuppiin luovos elementain. Luohtii le maittaimin saamii kulttuurarppii oassi ja min ietsämme tiehtovuokaalat. Tahja jo arpivirollis tiehtuu. Man lahkaita sohpojuvokin hummot. Luohtii teuskele oassi saamii ellima.
muita rahpaa aktavuolla ahkuitte ja aatsaitte, ja saanaa muu enämai oassiin. Koska siitä me olleet kuollohan elähosaitte mankkait sohkopolvait patsella ja aikki. Kun tästä alki huuma saami arpivirollas tieduu suotsaleemis arjeriihkais servoda kai faallan vuukiikkun. Outan pohte tau ja eskuudelaakan haastelusat. Ta haastelusat leht saatnosis viitaaseppu arjeriihkaitte tai hitan konseptas taviriihkalas servoda huokaalakaitte. Ja erhusait saamit ja isaami harmaamni kaskas leht storraat. Haastelussa pohtsiili taujaa nuukevuotulas katsaltakait, kun kuune jahtihko mii, palttalakai helli almokat, nuppireämme vuuki kähtsä maailmiin. Tahe makkar arvoo ja merkkasummi saami arpivirullas tieduus kehtso lähti, vaikkapa suomalaisservolakas. Nuppi tähäläs ja merkkasahtiin katsalta, letyys ketä. Manlahkai saami kulttuuraarpii ja arpivirullas tieduu alkaa halttasit ja mahlaakat ja njolkkaatusat meerostalle tämän käävähemmiin. Käävähän taas outomerkkan vel luotiin. Tasko tämän vehkin le alki outonpukti tai erohusait saami ja arjeriihkai rektevokaalakas. Ma kuske luotiin omasta mai ja tahkii voikavuolaitti. Tauja arjeriihkan jyrtsuvua, ahte outomerkkan laulaki huomasteämi ja taittaa kullavas tahkii voikavuolat. Leht ies laulaka rahkadeetsis tai rahkadeetsiin. Kovas luodis, mas taujaa juikojuvu muhtin olmus tai muhtin aassi, ikä muhtin olmu tehdä aassi pirraa. Oamaste ei lähkenut outa kertaan järältä. Ja tasa vaihkuihin merkkasahti lahkai. Ja kuhkailemassa on servoslas ja kulttuurilas normat. Tän lassin, tän ouhta olmo luodii sahtaa jueika äärää lahkai. Outomerkkan kiehtärohtaisesta he koutakeinnossa. Tänään ylylylään uunon olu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 l
Tämä just kuulaitte, nokta ja säämä luohtii. Vaikuta tulkkujuvakin serra kuului äärää lahkai. Jos Suomesta al tästä hypotehtalatsä kopiere siitä luotiin ja käävälyhtyy ja kähtsälyhtyy oatsu taas vaikkapa ekonomalla saukkiin. Mä pastasemme arjeriikkai rektevokaalaka olisi tahkiilis suojii tämän luohtai. Mä lehti juoikan mankka herra olmo serran ohtakku. Mutta mi ain lää muu aatsa luohti. Aina muu aatti jo mi mieltä outomärkän suomariikka lahkaa se mi itaal faala takkar joutusa mi kuune jahtasi saami etse verutuvan vuokaalaka. Herra outallis mainosuvun sivai tiihtii ja entaliike saami esmerinä voiko vuoda olla suvama sihkarasti mä tiihtii. Saami kulttuurarpi ja arpivirullis tietuu pirraa saakastalla leettiin le tehalas valtin vuhtii saami etsese verutuvan voiko vuodait ja sihkarasti ahte saamiin lää ja kalkalle maittaa pohtavuodas. Veijolusvuohto merri ja halttasi ietäs kulttuurarpi ja arpivirullis tietuu. Ja maittai katsaltakaan, että mä laktasin tämän käävähämään ja aukastallamiin. Ainakin tuolle tehdäläs aalakuntaan ahte olmot, kehouttasti tavviriihkai halmukit. Johkani hohdetaan seminaara aikke, saakastella tai haasik pirraa. Saavan ahte saakastallamiin holis, misahtit
tihkaali luotta maittai pohtivuuksia ja lasihi hiimadusa tai haasi pirraa mai koven saani pokte ile haalo välttämättä nuolki. Haallen saava pohkeet sitten hirmappuolelle seminaara baby. Kiitos. Tack så mycket. Thomas Aslak, det var väldigt fin jojk, men också fina inledande ord om samisk traditionell kunskap. Nu ger jag gärna ordet till Aili Keskitalo. Varsågod, Aili. Kiitos. Vuoriholmot sikkeri digitala ilmissä liiget lehmet Helsikis. Län erinomaisesti ilus, että millä saakastallamen taanasti sopna ja hui tuulavasko Suoma opuus ja kulttuuriministeriä ja tahki voika vuoda särvi naa aktiivalatsle lokten ja baragan saami fattain. Län Ipmiran opuus ja kulttuuriministeriällä Dorion projektai mai ovdidi hadde jumi onna päivä fattain. Ja län mofta maittaiko ministeriäsla borre oftsparku min kollegain Suomas namalasi Suoma samtikki. Nuko puokkaat sihkarit iittet, millet kuhka vailahan puoret rektesuoji arbetihtui ja min kulttuuri almurasvuodas. Ja Suomas ändali äilättä holla kaajaldakat. Onna seminaara kuorahallan lä jo kuhki haikki patjelle ohtsaluvun. Unohas saami kulttuura aukastallan vaikkoa mangi negatiiva vuugin mikkitä. Ta härä hukse unohas stereotypiai, mai midegaarata kähtsälit juuriket. Saami arbetiedu ja immateriella kulttuurarbi aukastallan maittai borra min älähusain ällin faamu. Millä vuosi kulttuurilas resurssai aukastallama jo kuhka. Ja äntali Suoma saametikillä valtan puuri laakki, ottus pissihit ja estadit vastu kävähämä. Haalitankin kiitti ja raamidit min parkuustivi tamparkuottas. Min volkasatti läälämas ja lääain jäsmääridäknä. Millä tjaadat lohka missä rekti ja missä alkaa tuottaa veulasvuodat. Tuolahit, ovdidit ja sudjet jäjämäkä arbetiedu ja immateriella kulttuuralpi. Millä haalian sudjet tai vastukävähämi vosta. Mutta taasilla viidako sensitiiva kävähämi kaajaldat. Tässä maittai oppmulagas saakka. Ja missä sammalagan rekti ko äärain oppmulaga suotjai ja rekti ofta väärätä satsatu at suoji min oppmulaki. Ja tälle, kun gennu opmudat kävauvu, suus tai siis la rekti maittai bitki eftui tämän kävähämmäi. Millä manka oktavuolas aivildan, että kun min arbetiehto tai kulttuurillas resurssa kävauvuit, tai kalka juoga nuu lahkai pohtit maittai mitkitä auki. Tämän opmuda hadde jumi mi kävähämme, kun tjaadahämme Hoftsparku, Walt Disney Animation Studios, Studion mas Rune Fjellheim pohtaa muisteli äänet onna. Riikkaikaskasats millä huosalastan aktiivalast CBD-prosessi. Ja das mis lääkebuori pohtussa mai Suoma ja Norraka implementeren riikkadasis. Tain julkadusemelde min oamastusarbetieto genresurssein lä sudjujuvun nationalla laagain. Tasalassin la maittai prosessa vuolus matkuunijahti tai oamastuussa ja oudamerkidit just äärat, ko saamelast haalidit taidielui kävait. Det kallas suopat kävähämme arbetiedu oamestajin ja suopmus eftut kalkelat kohtolast maittai saami oamestajida. Tai laagai tuottai implementeeren la goitkuvel siskaldas prosessa ja millä tal paragamin tain. Riikkaikaskasats millä maittai muhtumuuttui osalastan viippuu IGC-paragui
Mutta kun me tehtiin tapaa, kun lämmäs hastaläji ja tässä unnan pohtusat. Tämä nimi lähti ofta että Suomma ja äärätaviriikkat häälivät kehtselit ja tjelkkavit sudjenveilasvuodai nationaala ja daviriikkala stasis. Jos minä naakudi ofta skaunat joudusi, saita taas saattaa pohti joka me sattasi mallen ääräriikkaita. Mi saami lä parlamentaali iäjämehuasidan parkkus. Saami parlamentaaralas radvi lä toimaplanasmeltä tahkamin tjelkadan parkku. Ja min mihtumäärin lä haamet saami oktastas daviriikkalas jordaga saami kulttuurarpis ja arbetiedu haltasäämis ja alkastalamis ja aasahit oktasas haltasäämi. Osoitusdirektöörä Magnus Viinäin pohta muistelit äänet Tampealipirra. Saami tekkidä saami asahusaita ja oftska saamelaitsaita poht huijolukaajadaga taas muu mihin arbetiedu ja kulttuurilas resurssai sahtasi ja odju gäävahit kauppalas ja ääräoktavuodai. Mii ainitan positiivalatsina, että min kulttuura perustahta ja gääsuha. Tämän satja, että me kähtseliftsimet estadit saami kulttuurilas resurssain avkastalama, millä smiettamen muu kauna vuogi ja struktuurai nuote oftas parku i aivefuolatan sensitiiva ja etalaspääli, mutta maittai sattasi min kulttuuri ja armugi porrin. Mi aidin että parku mai lähtä alvarakamin, ja man Suomma ja äära daveriikka lä puhdispuhtaan tuarjut. Ja huitearas, kulttuuralas integriteetti ja ofta väärätäsas vuhti. Ja maittai saami ääläusaida ja ekonomalas puhdispirikimi ja outanämmä. Mi arvosaatni tähän saakastalama ja tassanta mielenkiintoista sovut, tahat moraalihus ja ministeriat, ain pohti tuarjut saami muda riftit ja tai rifti olla suhtina olles saamis. Kiitos. Tack så mycket Aili Keskitalo för dina ord. Nu fungerar tolkningen mycket bra, så jag fick fram allting. Till nästa hör vi Per-Olof Nutti. Varsågod Per-Olof. Kiitos. Osalkuste hallin kun kiihtit, kun leppe poutemuulan, kun tämän seminaari. Illunan kun pesan lehki mielteläisiä. Ja kun me halutaan mun ja laitsan tämän vejolasvuoda tuolla missä. Mun ammalle Ella Nilsa Piettä-Pero. Valtaan tämän teko alkopaani teko Outamerkka. Mot arpe virolas mahtuu juva polvaspulle. Namma muistella neljä generationer manjasku. Neljä polva manjalasku. Just elämä minun luuhti kaastalla tähkoi taviriihkalas jäänastuslokuet. Täällä po Routamerkan tässä mot mahtaa muisteli että sohkaan. 3-4 polva manjasku. Riitit. Saametikki parkku kohtaatiste iesmelille. Riihkai kaskasas perspektiivas tamerkasa että saami almukis lehreki. Riekti espessa outtasti hechas voikahuodai ja voikahuodai perustumista. Nationalatsat, regionaala ja riihkaikaskasastaasis. Jusi pesäkeä vaitai arpevirulla setnami tjaaji. Tei sahte saami almot toimai ja jas kulttuura tekee arpevirulla siellä usainoko vuotsotoulu, piuttu, palasteemi ja tuoji. Iesmerire mi takkarashin, kuske saami almuki. Outtastit saami almuka riihkaiskaskasas
oktavuolain. Jälle ohtas parkukunnin alkoalmo pitää ja jaasa asse pelit. Ruohasaametikki kulttuuripolitiikalla toimimaprogrammissa. Näitä Chilekin lähtee alas, että saametikki servallakaan torjuparkku. Kun kauna ei huuki, joko saami kulttuuraa suutsi. Outa märkkä tihte arpevirulla saami tuotsehaamit ja ministeri. Ja nuko kullaimalla soutallesta luotiaan manistora arvodalle min kulttuurissa. Muun maistan saami design nannojuvo ja oukkiru. Kun muotta saani tätä arpevirullas mahtuu pillä me halkkuun jona muu. Arpevirullas mahtuu. Mi ja mohtan kalka definieera. Kulttuurarpi definiationna siis tuollusihke materiaalasla ja vonjalas kulttuurarpi. Lähtee paajahasat luontus, muihtalan vuohki, arpevirullas luohti ja mahtu. Osku ja filosofalas systeema, arpevirut, juretakat ja arvut. Mukkoitte vai ipmirtit saametikki parkku ja vai sahti ja katsaltakai vissis oktavu. Te sahtale puolelle vähän Chileketan saami ipmartusa lontus. Piras ashin ja min pirrasis. Tannako pirrasisle märkäsupni puhpeilit. Min ällimis ja min maailmis. Tele piras muihtalako luontu, olmos ja älli le ohtastu. Tällä ohtastu on tämän saami perspektiivas. Tämä niin kuin viisot ashi. Mä kusketan ohtastussi piras ashi. Ällin piras. Lää olla saamitikkit taimaa. Tällä vuollo jollekin ja vuolkkasatsi. Ällin piras muihtala, ahte perreseimet halttasi, biologalas kirjaivuola, varrokatsa, uhkilmatsai ja jäytili. Ja tahtsillekin saami lunttu ipmartusa holistalas perspektiivi. Mas olmos ja suu maajilmi, lontu ja piras ippirtuvo ja kietahalla ollislas vuodessa. Ja mas iile vejolas ääruhi lonttu ja kulttuurissa. Vouttajis lämä saami arpevirullas mahtu. Me sahtamme kohturi arpetiehto. Ällin pirrasa pajimus ulmilla. Täällä nanaa jäytilis ja kuottavas saami ällin pirras. Tänne mi haalri hälli saami koulus. Mille elles ja maslet ruohtasa. Pistäväs on. Ja vertan älli saami kulttuurissa. Kuottavas ja pistäväs luontu merkasa. Vuori biologalas kirjaivuoda. Ja tervas pistilis ätnami. Saami ipmartus luontus ja min pirrasis. Tahkamin oferastani tankomi sahti tjajehihko ätnamat, tjaatit, biologalas kirjaivuoda ja ietsää luontu rikkodakai. Mutta ei sahtaa käävahi. Koittavas ja ekologalas pistäväs vuoku. Tai kun saa niin kuin mun tekihtäni sen poesion. Kiitos. Tack så mycket Per-Olof. Jag ger ordet ännu till Tuomas Aslak för en kort stund och sen måste vi börja föra vidare programmet. Men varsågod Tuomas Aslak, du har ordet.
Kiihtuu. Teko rahpan sahkavuorustan jo tjujuhinke. Saami kulttuuriarppis ja arbiteotus humatettiin le aallot tähäläs muihtiit. Ahte saami lehemi almukin oassin. Jes meridan voikavuohta halttasetsit. Ja halttasit itsese kulttuuriarppi ja arbiteotu. Ja meridan kävhemi ja aukastallamme laktasetsi katsaltakain. Tai hassi humatettiin vuotu saakastallami perrekoi huksikohti saami kulttuura volkkasajis. Ja tämän kouttajat siis perrelle saamiit, itsä harvomailmiin ja verrovoika huolaikkoin. Saamille almot, miorruun jälji serrasta ahtas. Ja maittaa saami kulttuuraarpi ja arpitiedu isahti kähtsäli aipevaltuusse ouhta, stahta, lahkaattiima, aasahan rammait, siste. Mille Suoma saamitikkis praktiikka parkkuus, tavia sattan tilitte, main miikalkkasemme valti peli, takkar saami kulttuuraarpai laktasetsi katsaltakaitte, ma kuske saami patselstaahterajit. Takkara lautamärkät ihte passepaihki, tahja vaikkapa kauhtia nimi laktasetsi katsaltakat. Tain tilin lyhtsy huitehälas ahte saamin patselraajit, lyhtys mihtyjuun aktasas selka linjaa, mai vuodulla sahtisemme toimat oktan almukin, iätsemme kulttuurarppi sotsalemmin. Saami servosis saamit oktan almukin, koski assit, ja raajipatsel oli saami katsaltakait kielahallat, le vuoduluvan saami parlamentarillas raadai. Saami parlamentarillas raadai le Suoma norkkaa ja ruoha saamitikki kaskaasas parlamentaarilas Outsparku orkaana. Mas ruossa saamiservi oassalastet Outsparkui aihtsi lahtuun. Saami parlamentaarilas raadi outtira Suoma ruoha ja norkkaa saamitikki kaskasas oktasas parkkuu ja auttastaa saami tavirihkalas ja rihkakaskasas aktavuolain. Raadi karvistain kohti jahkai haavil toimaplaana. Ota semmos toimaplaanas jaki teutsun plohkai kokteloki. Tarpuu oktasas kulttuuriarpepolitiikkasas linjait kaunamaan varas le toutastuvun. Ja saami kulttuuriarpai ja arpiverolas tiehtui pitso plaanas eronomas fuomaisuumiin. Toimaplaanas, millet merostalla nere herraa, selkä toimapiuit, puohkolmaa saamitikki aktasas saami kulttuuriarpai ja arpetiehtui laktasetsi halttahosa linjait outti leemai. Mihtomeerin le tahka aktasas linjait kulttuuriarpemma ja arpivirolas tieduu nimis, sihke Suotsalan tarppuun ja vuuki. Ulmille ahtetaan vuodella sahtsi pohtiaikkis torvasti saamiin kulttuuriarppii ja arpetieduu kiela arpivirolla seelahusat ja maittai opelatse saamiin kulttuura seilluma eläsi. Nuumai toimaplaanas teettuuhuu ahte saamiin altes perrelle merritan valtii ietsä kulttuuriarppii ja arpivirolas kulttuura koski aassit ektoi. Konkreettalasta asis tikka kaartet ja tjohke hoktii tai huikahuolella prinsiippait ja njulkkailuset. Mahtal vaikkuit ja faalle suojii saami kulttuuriarpai ja arpivirolasti ihtoi. Ja kun saami ismerina voikavuohta sistoalui sihkin njulkkailusat kulttuuriarppii ja arpivirolasti eduu auhkin niima tiihte, le tavirihkalatsa merostalojuvun, karttema vuoltun le tälle jurttan ornekohtiit ja plaanekohtiit aktasas halttaseämiin maalle. Tasalet tjohkai kessuvun vuodoassit täällä saami parlamentalas raadi kulttuuriarpai ja arpivirolas tehty laktasetsi Outsparkkuun pirraa. Kiitos. Thank you so much, Tuomas. We are experiencing still some technical problems, but I'm very happy that the Sami presidents were able to have their political statements with regard to the protection of traditional knowledge. And that's
what we also wanted to do with this seminar is that we gather all the experts in Sami traditional knowledge, but also experts in IP, experts in ICH, intangible cultural heritage, and biodiversity issues, nature, climate, and so forth, so that we can get a holistic picture of what all different aspects are there and should be taken into consideration when we are trying to improve the situation. So a political goal for the ministry and for Finland is to enhance the Nordic cooperation in this topic. And it's very nice to hear that also the Sami parliaments have the Sami Parliamentary Council who tries to make sure that they have a collective and viewpoint in how to develop the management of traditional knowledge, because that's important for the user's point of view as well. How to know, how can we know how these traditional knowledge and traditional cultural expression should be treated in among these different systems.